Näin lähtee, hupit toimii, pikkuhupi ja iso hupi, perkele, ja mennään tässä näin tänne boksille sitten. Tänne boksille sitten joo, ja tuolta pihalle ulos, vapautu yksi portti tonne noin, niin tuolta lähtee toiseen koneeseen ja testi käydys, löytyy tämmönen, niin sitten tuolla nyt sitten ajaa tuonne noin. Ajaa tonne sitten joo ja oikein hyvää perjantai-iltaa kaikille. Tämän kuukauden viimeistä perjantai-iltaa. Tämän lähetyksen aikana kuukausi vaihtuu. Joo. Uudet tuulet. Tänne voi soittaa, jos haluat soitella. Kyllä. Jossain vaiheessa numeroon. Skyner toimii, uudet akut, tai minä akustin senkin. Saatana ja ja tässä saa langat yhteen, se on ollut. Tänään voidaan. Se oli Kokkolassakin tänään Kokkolassakin 25 senttiä. Ja sitten Lehtijärvellä on 25 senttiä luntakin tänään juu. Ja joo, näin se mennään joo. Että joo, niin täälläkin joo, niin ajetaan hyvin joo. Joo, siitä toivotaan aina. Perkele juuri. Ei mitään kuule, ne ajetaan tuossa näin 0% akulla. Homma toimii. Panna tässä vielä tosissaan, niin kytkivät tulille. Iloista tataa. Iloista tataa ja niin. Ja tämä koneita riittää. Keitti sinne tosissaan, niin rongantun yhteys löytyy täälläkin. A-ringin kautta, niin se ei vielä tuossa päällä, mutta illan mitkä on kuitenkin lähtee käyntiin tässä rongin.